Mä käyn pistää valot täällä, ei ihan täällä näe mitään. Jaas, ja nyt Siiri sit nukkuu. Sieltä tuli varsaloimi. Minkä mä tätä käyttäisin? Mä vien sen varmaan tallille, jos sinne joskus tulee uusi varsa. Niin mä menen tänään on päivä, koska on maanantai. Aha. Soni, mitä sä teet mun hevosen kanssa? No, ihan tässä mä kattelen. Jaas. Mut mä tulin ratsastaa sillä niin. Joo, Pekka väistää. Jahas. No Kristo, säpä oot mun hoitohevonen ja oot ihana. Tää on nyt sulla tää hiinu täältä. Noin. Joo. Mä voisin mennä eka satulalle. Mä menen ilman satulaa. Mä menen eilen ilman satulaa siinä tunnilla. Mene nyt siitä. Noin. Lait satulavyö. Ai niin, mun piti vielä tänään se alkeistunti tällä. Ja nyt mun pitää odottaa Matildaa ja mun pitää ottaa satula pois, kun se oli varattu sille yhdessä satulatunnille. Noin ja... nyt pistetään sille suitset. Noin. Pistetäänpäs. Pistetään toiselle sulle. Ja ohjat kaulalle. Eikö sun mielestä? Mun mielestä se tunti oli Matildalla. Pistän sille viestiä, että koska se tulee. No mä voisin soittaa sille, kun se ei ikinä vastaa. Häh? Miksi? Elina soittaa mulle. Moi Elina. Eikö muka soittanut Matildalle? Ei mun kuuluisi sulle soittaa. No siis kun mä varastin Matildan puhelimen ja Matilda on nyt kipeänä, niin jos sä siitä tunnista menisit puhua, niin Matilda ei pääse sille tunnille. No. Mut tuuks sä nyt? No mä tuun varmaan kun päästä, kun mun pitää eka syödä. Niin joo, moi moi. Moikka. No niin, nyt mä vien tämän mun puhelimen tähän jokkaralle. Mä en varmaan hetken ratsastaa. Mä pääsen selkään kyllä ilman jakkaraa. Noin. Hyvä. Ja nyt lähdetään. Mä olisin kuvata jotain Instagramiin. Mä pistän mulle semmosen kypärän niinku. Tai siis kameran niinku ratsastuskypärän päälle. No niin. Hyvä. Noin. Tuleekohan se pian? No sieltä se taas kävelee. Kuvaatko se jotain? Mut mä tulin nyt sille tunnille, niin joo. Voit sä sit kuvaa mua tällä tunnilla? No okei sitten. Mä haluan, että tänään olisi ollut hoitopäivää. Mä olisin päässyt ite ratsastaa. Mut eipä tietenkään. Käyn hakea sitä aloitusnaru nyt sitten. No niin, tuu.
Mut mä en tän ratsastuksen aikana kuvaa. Mä heräsin vasta joskus 10. Mennäänpäs nyt. Voin jäljittää. Joo. Apua täällä pihalla alkoi hämärtää. Voiko se Helmi antaa siitä penkiltä mun puhelimen, niin mä näen jotain. Niin mä saan valon. Joo, tos. Äiti on yrittänyt soittaa mulla niinku 10 kertaa. Taitaa olla jo aika myöhään. Meidän pitää ottaa varusteet pois ja sitten meidän pitää lähteä. Okei, tuu. Helmi, tuu. Meidän pitää mennä kotiin. Äiti on soittanut mulle niinku 1 000 000 kertaa. Tuu. Joo, oota. Mennään sisään eikä. Tuu. Ai. Tuu jo. Ai. Moi äiti. Moi. Missä te kaksi ootte oikein olleet? Mä oon odotellut teitä täällä 2,5 tuntia ja te vaan ootte olleet jossain tallilla. Nyt sitten selitystä. No joo, me vähän myöhästyttiin, kun me pidettiin 1 tuntia. Jaas, mutta nyt te menette nukkumaan. Joo. Tuu Helmi. Ja Helmi, sinäkin menet nukkumaan. Joo. Sammuta valot, Helmi. Mene nyt pois päältä. Vitsi, täällä on aina niin pimeetä, jos pistää valot pois. Hyvää yötä.